Tervetuloa tänne IVMS 360 webinaariin. Tämä on nyt 4. webinaari tässä meidän sarjassa, ja niin aiheena on tietojohtaminen noin laajasti, ja sarjassa on mukana niin Granlund, Gravikon, Rapalius, Kudo. Ja niin kysymyksiä voi esittää siinä webinaaripaneelissa, tai sitten Twitterissä noilla hashtagillä IVMS 360 tai kiinteistötietojohtaminen. Ja niin, tänään meillä on erityisesti niin fokuksessa hankejohtaminen ja sen menetelmät, esimerkkien ja kokemusten kautta. Ja niin teemoina on investoinnit, big room-työskentely, mistä siinä on kysymys, tila- ja huonekortit ja sitten näihin liittyen tietomallinnus. Ja niin, meillä on paikalla tämmöinen asiantuntijapaneeli täällä, eli Gravikonilta löytyy Jantusen Pauli. Hyvää huomenta. Ja sitten Skudolta niin Mustosen Pasi ja Jaakolan Timo. Huomenta. Ja herrat on varmaan tuttuja esimerkiksi Aulangoltakin tätä vuosiseminaarista viime viikolta monelle linjoilla olevalle. Meillä on aika merkittävä tämä lupaus, 5-10% toiminnan tehostuminen saavutetaan paremmalla johtamisella. Ja siihen liittyy nyt tämä myös hankejohtaminen ja se hankkeisiin liittyvä tietojohtaminen. Tämähän on nimenomaan lupaus koko IVMS:n osalta sitten, että ei vain hankejohtamisesta, mutta tuossa on noin muutkin lupauksen osat on niin kuin huomattavia ja näihin me päästään toki tämän hankejohtamisen kautta myös kiinni. Eli tämä toiminnan tehostaminen. Ja jos me ajatellaan näitä hankkeita kokonaisuutena, niin todellisuudessa aina ja kaikissa kiinteistöissä on jatkuvasti hankkeita käynnissä. Voisi sanoa, että nämä kaikki IVMS:n osat myös tuottaa näitä hankkeita. Ja kysymys on siitä, että miten me pystytään hallitsemaan näitä kokonaisuutena. Eli tämä meidän systeemi käytännössä palvelee hyvin tätä niin yhtä hanketta kuin koko tämän hankeportfolion hoitamista käytännössä. Jos ajatellaan, että tämä mahdollistaa sitten toimintatavan kehittämisen, että meillä on esimerkiksi useampi kaupunki on käyttäjinä, jotka on pystynyt luomaan tämmöisen tavan tehdä ja toteuttaa vaikkapa kaikki koulu- ja päiväkotihankkeensa, käyttäen tietynlaista hanketemplatea ja saada näin huomattavaa tehostusta siihen hankkeiden hallintaan. Jos me sitten ajatellaan niin kuin tätä sisältöä, laatua, aikataulua ja kustannuksia, jotka tuossa näkyy slaidillakin, niin tietojohtaminen on käytännössä käytössä koko hankkeen ajan, voisi sanoa koko sen kiinteistön toiminnan ajan. Ja tällä tietojohtamisella me nimenomaan haetaan sitä, että me johdetaan hankkeita täsmällisemmän hanketiedon avulla. Ja jos me ajatellaan jotain tämmöisiä fokuksia, tämmöisiä fokuspointteja, mistä me lähdetään hakemaan tätä tehokkuutta, niin ennen kaikkea sisältö, aikataulu ja kustannukset. Nämä on ne pääteemat, missä me liikutaan ja kun me johdetaan hankkeita, niin näiden kautta se tehostaminen syntyy. Meillä on käytännössä tässä IVMS:n sisällä, niin meillä on 3 moduulia, jotka sinänsä voi kaikki toimia itsenäisesti tai sitten jonkinnäköisessä kombinaatiossa, mikä pätee koko tähän meidän IVMS-konseptiin. Eli IVMS:hän voi hyvin vapaasti käyttää hyödyntäen yhtä osaa, tässä tapauksessa vaikka yhtä moduulia tai sitten yhtä ohjelmistoa. Olisiko tässä joku ero tuohon tavallaan perinteiseen projektipankkiin? Joo, ihan hyvä kysymys ja täsmennys. IVMS:hän ei sinänsä ole itsessään pankki. Meillä on hyvin kattava dokumentinhallintasysteemi siellä ja se on linkitetty useampaan tämmöiseen pankkiin. Ja käytännössä niin, että tieto voidaan liikuttaa oikeastaan minkälaisiin tahansa dokumentinhallintasysteemeihin. Et IVMS:n jälkeenkin, ja sanotaan, että IVMS:lle yksi keskeinen ominaisuus on nimenomaan, että tieto liikkuu myös muihin systeemeihin. Ja tämähän on yksi tämän meidän konseptin isoja vahvuuksia, että me pystytään tekemään myös semmoinen ad hoc toimitus, eli ihan sen näköinen toimitus, kun kuhunkin tapaukseen vaaditaan. Ja jos me sitten ajatellaan tätä tiedon kulkemista ja miten se liikkuu tiloista hankkeisiin ja takaisin, niin meillä on
Ajatuksena nimenomaan, että tämä tehtävien hallinta johdattaa meidät sitten tuohon Big Room-työskentelyyn, mistä tänäänkin puhutaan vähän myöhemmin lisää. Mutta ehkä me voitaisiin katsoa noita investointeja sitten laajemmin. Yes, eli varmaan aika keskeistä on kohdistaa rahat oikeaan paikkaan, on rajallisia ja näin edespäin. Joo, kyllä. Ja oikeastaan tuossa niin se, mikä meidän IVM:ssä nyt sitten eroaa perinteisiin järjestelmiin liittyen, niin siinä mulla tulee oikeastaan 3 asiaa nopeasti mieleen. Reaaliaikaisuus on yksi niistä, joka erottaa ehdottomasti meidän järjestelmän, eli me saadaan oikeanlaista tietoa oikeaan aikaan ja riittävän ajoissa. Ne saadaan sieltä ihan niin kuin kentältä sitten. Kyllä, joo, se on just näin, ja oikeastaan tuossa mitä Paulikin sivuutti, niin se tieto on oikeastaan hankejohtamisessakin niin, ja investointien johtamisessa niin se kaiken A ja O. Eli jotta me osataan aina valita oikeat hankkeet ja käytetään sitä meidän efforttia oikeisiin asioihin, niin tosiaan se tieto on siellä ehdottomasti se asia, mitä tarvitaan, ja IVM:ssä sitä nimenomaan tuo. Ja hankemaailmassa me sitten tiedetään, että mitä hankkeita meillä yleensäkin on menossa, missä niitä tehdään, mihin kiinteistöön, rakennukseen tai tilaan ne kohdistuu. Ja sitten toki on tärkeää tietää myös, että missä vaiheessa hankkeet on menossa. Ja tietyllä tavalla mikä on hankkeiden terveydentila. Aivan. Ja jos me ajatellaan tätä, niin kuin, miten tämä investointiesitys tässä meidän IVMS-kokonaisuudessa liikkuu, niin meillä on tyypillisesti niin kuin investointiesitys, joka kootaan. Tähän voi olla aivan sen näköinen, kun valitaan. Eli pystymme hyvin mukautumaan siihen tapaan, millä tämä kohdeyhtiö tahtoo investointejaan tai kaupunki. Niin, eli se, mikä on investointiesitys, sehän voi olla niin kuin mitä vaan käytännössä, missä rahaa ja hanketta käsitellään. Kyllä, sinne voi lähteä hyvinkin niin kuin aikaisessa vaiheessa kokoamaan näitä investointiesitysaihioita ja sitten tätä kautta lähteä sitten täsmentämään ja sitten myöhemmin päättämään ja tekemään tämän investointiohjelman, josta sitten syntyy luonnollisesti työohjelma. Ja käytännössä tässä näitä vaiheita on sankutus, kustannusohjaus ja sitten kaikennäköinen yhteenveto ja mitähän se nyt sanoisi, niin kokonaisuuden hallinta, jos me ajatellaan, niin meillä on esimerkiksi Vantaan kaupunki ja Kansaneläkelaitosta, jotka hallitsee kaikki heidän investointiesityksensä näissä kohteissaan, niin käytetään tätä meidän IVMS-kokonaisuutta. Jos on joku esimerkki, minkälainen on niin kuin tyypillinen investointiesitys, mikä tulee vastaan? No, tyypillinen investointiesitys voi olla joku uusi kohde tai sitten se voi olla hyvinkin pieni, että sillä ei ole mitään semmoista varsinaista tyyppiä, että se on oikeastaan sitten enemmän käytöstä kiinni. Että se voi olla vaikkapa jonkun tilan ikkunoiden kunnostus tai ihan maalaus. Että se voi olla hyvinkin pienimuotoinen tai sitten se voi olla aivan uusi kohde. Tämähän on myös mahdollista hallita niin, että meillä on monen tasoisia näitä investointiesityksiä, mitä voidaan tehdä sinne IVM:ssään. Ja monesti on tosiaan asiakkaasta kiinni, että mikä on se asiakkaan investoinnin raja. Aivan. Ja toki investointiterminä niin mielletään isompiin hankkeisiin, mutta toisaalta järjestelmät ei sitä rajaa millään lailla. Ja tätähän on mahdollisuus sitten taas ajatellaan niin kuin IVM:n sisällä, niin tätä on mahdollisuus hallita tämmöisen pitkän tähtäimen PTS-suunnittelun kautta, jossa sitten taas voidaan niin kuin yksittäisen kohteen kunnostuksenkin asiat ottaa investoinneiksi tai tehtäviksi. Tämä on myös ihan valintakysymys. Tätä me sivuttiin siinä toisessa webinaarissa muutama viikko takaperin ja sekin löytyy netistä, jos siihen halutaan sitten palata myöhemmin. Miten tuo kustannusten ohjaaminen sitten tavallaan osa noista hanketta ja hankeohjausta, siihen liittyviä työkaluja, esimerkiksi jonkun esimerkin kautta? Joo, kyllä meillähän on ensi viikolla sitten puhutaan enemmän vielä siitä kustannusohjauksesta. Ja kannattaa nimenomaan, jos ne kustannukset
hankkeissa ja sitten investoinnissa kiinnostaa, niin liittyä siihen ensi viikon esitykseen mukaan. Mutta jos me ajatellaan, mitä sitten tapahtuu, kun me lähdetään tämmöisestä investoinnista käytäntöön, niin me tehdään hankkeita. Ja meillä on tässä yksi tämmöinen Karjala-Sataman hankkeen työpajojen tiedonhallinta. Karjala-Satamahan on, ne jotka tietää, niin hyvin iso hanke tuolla Itäväylän päässä, nimenomaan siihen Itäväylän päälle tehdään täällä Helsingin päässä. Ja siinä haetaan niin kuin tämmöisen Big Room-työskentelyn kautta hyötyjä hankkeelle. Eli ajatuksena on sitten, että kaikki tehtävät voidaan hallita kokonaisuutena samassa paikassa. Nyt jos ajatellaan ja pohdittiin, että käydään tätä meidän Big Room-työskentelyä läpi, niin tässä vaikkapa Karjala-Sataman hankkeessa niin se on niin iso, että yhdessä tämmöisessä istunnossa voi syntyä jopa 50 tehtävää. Jos meitä vähän Big Room-työskentelyä, niin siellä on kaikki osapuolet paikalla yleensä. Kyllä se on hyvin tyypillisesti hoidetaan näin ja menetelmällisestihän hoidetaan sillä tavalla, että tämmöisessä isommassa hankkeessa niin systemaattinen tapa käsitellä niitä tehtäviä on hyvinkin olennainen, että hehän testasivat koko joukon tehtäväpohjaisia niin kuin työkaluja sen hallintaan, mutta päätyvät sitten tähän meidän IVMS-kokonaisuuteen nimenomaan sen takia, että me ollaan suunniteltu tämä kiinteistöalan käyttöön. Ja tässä on mahdollista, että nämä tehtävät jatkuu sitten takuuaikana ja valmistumisen aikana, mutta tietysti Big Room-tehtävät nimenomaisestihan on hankevaiheen aikana ja hankevaiheen menetelmä. Kuka sitä Big Roomia tavallaan pyörittää? Koska muutenhan Big Roomista tulee helposti mieleen, että siellä on post-it-lappuja N-kappaletta seinillä. Ja niin sitten yhtäkkiä on lattialla, niin miten se pidetään toiminnassa? Tämä on itse asiassa yksi sellainen ihan käytännöllinen asia, mikä me pystytään tämän IVMS-kokonaisuuden kautta hoitamaan, että me päästään niistä post-it-lapuista ja saadaan ne kaikkien näkyviin. Nythän voi käydä niin, että kaikki olennaiset henkilöt ei valitettavasti pääsekään tiettynä aikana sinne. Samoin myös, jos me ajatellaan sitä menetelmää, niin on hyvin tyypillistä, että nämä tehtävät jää johonkin vähän niin kuin leijumaan, että oikeastaan semmoinen vaihtoehtoinen systeemi, miten tätä käytetään, on yleensä Excelissä tai tämmöisessä. Me päästään pois näistä post-it-listoista ja Excel-taulukoista ja tämmöisistä ja saadaan se menetelmä kaikkien osapuolien näkyviin. Pystytään myös palaamaan niihin tehtäviin taaksepäin, että miten niitä tehtäviä on tehty vaikkapa vuosi taaksepäin tai mikä tahansa aikayksikkö. Tämä tietokantapohjaisuus tietysti mahdollistaa kaikennäköisen hakutoiminnallisuuden ja meillä on tämä aineisto myös hankkeen päätyttyä käytössä. Et me pystytään hyvin kattavasti ajamaan tästä yhteenvetolistoja, me pystytään analysoimaan vaikkapa kaikki ikkunoihin liittyvät päätökset tai muut tämmöiset tiettyyn kohteeseen tai tiettyyn osa-alueeseen kohdistuvat päätökset. On aika selvää, että tämä tietokantapohjaisuus antaa meille mahdollisuuden liikuttaa näitä myös sitten muihin ohjelmistoihin. Tässähän on IVMS:n lähellä on myös tämmöisiä aikataulutus- ja muita ohjelmia, mihin me tulevaisuudessa todennäköisesti tullaan näitä tehtäviä viemään selvemmin. Mutta jos me ajatellaan vielä tätä Big Room kiteytystä, niin kyllä siinä on nimenomaan ajatuksena, että kaikki tehtävät on kaikkien hankkeen osapuolien käytettävissä. He pystyvät koska vaan hakemaan, palaamaan tehtävän, näkemään, että koska ne tehtävät on tehty. Ja tämähän mahdollistaa myös tämmöisen last planner-tyyppisen hankkeen hallinnan. Jos me nyt sitten ajatellaan ihan tätä käytännön toimenpiteitä, jos on hanke sitten pieni tai iso, niin joka tapauksessa on hyvä, että joku fasilitoi tätä työskentelyä. Tässä työskentelyssä on hyvin olennaista, että sitä ohjataan. Että totta kai me tuodaan teknisiä välineitä tähän, mutta tätä helpottaa ja myötävaikuttaa sen onnistumiseen, että joku ottaa vastuun myös siitä tämän Big Roomien toiminnasta ja miten niitä käytännössä onko se tyypillisesti joku projektiosapuoli tai arkkitehti tai kuka sen
puolen hoitaa? Joo, no fasilitoinnissahan siinä voi käyttää joko hankkeen sisäistä tai sitten yhä selvemmin, etenkin näissä isoissa hankkeissa on alettu käyttää myös ulkopuolista fasilitoijaa, joka vastaa tästä. Ja käytännössä vie tätä eteenpäin, että siitä meilläkin on oikein hyviä kokemuksia vaikkapa tässä Kallion sataman kohteessa. Miten niin, aika erilaista materiaalia voidaan sitten käsitellä, niin onko tietomalli tai tämmöinen BIM niin mahdollinen käsiteltävä niin roomin sisällä? Sanotaan, että se tietomallihan on hyvin keskeinen osa koko tätä meidän hankevaiheen johtamista ja sanotaan, että koko tämä meidän hankeaihiohan pohjautuu tietomallipohjaiseen työskentelyyn. Me mahdollistetaan työskentely toki ilman niitä tietomalleja, mutta meillähän on esim. Tilakohtaisia tehtäviä, jotka sitten on taas sidottu tähän tietomalliin. Nyt jos me ajatellaan toisen tämmöisen tapauksen kautta, niin meillä on tämmöinen Medicina D, joka on Suomen yliopistokiinteistöjen kohde. Sinne tulee käytännössä 26 000 vähän päällekin neliöitä ja hanke on ollut nyt käynnissä jo itse asiassa vuodesta 2014 ja työmaalla käynnistyi 2015 ja hanke otetaan käyttöön 2018, että aika pitkä hanke. Ja tässä Medicinassa nimenomaan on otettu tämä esiin sen takia, että siellä on hyvin paljon osapuolia, eli sinne tulee yliopistoa, VSS, HP:tä, Tuonkia, THL ja kaikkia näitä osapuolia tänne Kupittaalle. Ja se hankehan on mahdollista ottaa haltuun tämän IVMS:n tilamoduulin avulla sitten. Tässä on nyt otettu VSS-HP:ltä Hanna Petäjä esiin tämmöisenä yhtenä tekijänä ja hän on nimenomaan ollut vastuussa tilatietojen kokoamisesta sitten siinä hankkeessa ja miten käytännössä niin kun hankkeesta pystytään ottamaan tila ja tiedot pois sieltä. Tässä nimenomaisessa tapauksessa heillä oli satoja Excel-tiedostoja, joissa he koittivat näitä hankkeen tietoja hallita ennen kuin otettiin sen haltuun tähän IVM:ssä. Tässä nyt näkyy, että se on nimenomaan ModuSpaceissa tilamoduulissa käytännössä. Joo. Sairaalahanke on varmaan aika otollinen kohde tälle, koska tilat on hankalia, siellä on erilaista tekniikkaa, vaatimukset on aika monimutkaisia. Joo, kyllä mä sanoisin, että tietysti mitä enemmän ja keskeisemmin tämä tilan käyttäjä on mukana siinä, niin sen enemmän saadaan hyötyä. Että tokihan tämmöisessä hoivan sote-puolen kohteessa niin tulee esiin nimenomaan se, että sitä tietoa on paljon, mutta meillä on ihan oikeinkin hyviä tuloksia ja kyllä me odotetaan, että esimerkiksi vaikkapa koulujen ja päiväkotien tekeminen, niin vaikka ne on hyvin samantyyppisiä, niin me voidaan tämän vakioinnin kautta hakea sitten myös tehokkuutta. Mutta onhan se tietysti niin, että mitä enemmän sitä tietoa on ja mitä laaja-alaisempaa on, niin sen selkeämmin siitä saadaan hyötyä, että se hoidetaan keskitetysti tietokannan kautta. Ja jos me nyt ajatellaan tätä Medicina D:tä ja pohditaan, että mitä kaikkea me ollaan tehty tähän, niin siellä on tilaohjelma, vaatimustiedot näihin tilakonteihin ja sitten tietomallit, jotka on tuotu tänne. Nythän on hyvin olennaista ja yksi sellainen asia tähän meidän tietojohtamisen konseptiin, joka on siis hankkeen johtamista täsmällisemmän hanketiedon avulla, niin on hyvin olennaista, että me pystytään lukemaan tietoa myös niistä tietomalleista tänne meidän systeemiin. Näin me vältetään sitä, että tietoa syötetään moneen paikkaan. Tämä on sama asia kuin jo aiemmin puhuttiin siitä, että dokumentit pystytään linkittämään useampaan systeemiin. Ja käytännössä me nähdään niiden toiminta näin, että pystytään sama dokumentti näkemään useassa ohjelmistossa ja vaikkapa pankissa, mutta sitten myös tämä tietomallitieto, mitä pidemmälle suunnittelu etenee, niin sen enemmän esim. Pääsuunnittelija tahtoo tietysti käyttää tietomallia, mihin hän kokoaa sitä suunnitelmatietoa. Ja esim. Tässä Medicina D:ssä ollaan nyt just siinä vaiheessa, että sitä tietoa automaattisesti päivitetään tänne meidän IVM:ssään
käyttäen sitä tietomallia hyväkseen. Ja tämä on yksi olennainen asia, että miten me ollaan liikkumassa jo tietyssä mielessä vähän eteenpäin. Puhutaan tietomallipohjaisesta suunnittelusta, niin eihän se tietomalli itsessään ole keskeinen asia, vaan se tieto on nimenomaisesti se keskeinen asia. Niin tässä mennään aika kauas siitä, että tietomalli on muutakin kuin 3D-grafiikkaa ja siihen liittyviä asioita. Kyllä, ja on ollut sellaisia ajatuksia, että tietomalli on esim. Tiedosto. Kun me näemme sen tässä IVMS-konseptissa ja muutenkin ennemminkin joukkona tietokantoja. Ja tähän suuntaan meidän pitää ehdottomasti viedä tätä kehitystä myös, jos me tahdotaan, että käytön aikaisesti käytetään myös sitä tietomallinnusta. Siellä on hyvin toisistaan poikkeavia vaatimuksia sitten käytön aikana, jos ajatellaan vaikkapa siivoustoimea tai sitten property managementia, eli tämmöistä niin kuin kiinteistön omistamiseen liittyviä asioita sitten. Jos me ajatellaan tätä hankejohtamista sitten kokonaisuutena ja tehdään tässä tämmöinen lyhyt yhteenveto, niin me tehdään tätä hankejohtamista siis nimenomaan tehtäväpohjaisesti. Ja tähän mahdollistaa meille näiden menetelmien käyttämisen ja tehtävien antamisen. Toisaalta me sitten hallitaan, niin kuin tuossa käytettiin medisiinaa tapauksena, niin me pystytään tätä tilatietoa hallitsemaan ja me pystytään myös tämän hankevaiheen aikana kokoamaan aivan poikkeuksellinen hanketieto. Voisinpa jopa väittää, että aikaisemmin ei ole pystytty menemään näin pitkälle sen tiedon kokoamisessa. Jos sitä on ensin käsin tai Excel-pohjaisesti koitettu tehdä ja hallita, niin jossain vaiheessa sitä tietoa ei enää hanke ole pystynyt päivittämään sinne, koska se alkaa olla niin monimutkaista. Vaikkapa tuossa Medicina D:ssä, niin siinä on ollut yksittäisiä päiviä, jolloin näihin tilatietoihin on tehty yli 1000 muutosta. Ja tämähän on tietenkin mahdollista nimenomaan tämmöisten monimuutostyökalujen kautta, että esimerkiksi kaikkiin vaikkapa opetustiloihin, niin sähkösysteemeissä joku asia muuttuu, niin me pystytään tämmöinen monimuutos tekemään. Eli se on ennen kaikkea oikeastaan laadunhallintaa. Se on laadunhallintaa ja se on nimenomaan tullaan siihen, että me pystytään tietenkin toteuttamaan tämä yksittäisissä hankkeissa, mutta kyllä me nähdään ihan selvästi ja useat meidän asiakkaat onkin jo nähnyt sitä, että he pystyisivät saamaan kaikki hankkeensa hallintaan tätä kautta ja saamaan tämmöistä best practice hyötyä siitä sitten ja toisaalta niin kuin löytämään tämmöisten templateiden kautta oman tapansa toimia ja tämähän on nimenomaan sitten laatutyöskentelyä. Onko siinä niin linkki tuonne ylläpidon puolelle myös sitten? Eli tavallaan nyt puhutaan paljon hankkeesta, mutta sitten on se ikävä vaihe, kun niitä taloja 80 vuotta pitää käyttää. Niin... Tai se hieno vaihe, että niin. Hankehan on vain epämiellyttävä epäjatkuvuuskohta sen kiinteistön elämässä, elinkaarissa. Kyllä täytyy sanoa, että tämä linkkihän on meillä IVM:ssä hyvin kattava ja viime viikolla me käytiin läpi, että jos se kunnossapito kiinnostaa, niin kannattaa tosiaan se aikaisempi podcasti. Anteeksi, 2 viikkoa sitten, niin se aikaisempi podcasti löytyy sieltä meidän web-sivulta myöskin. Mutta sitten jos ajatellaan vielä tätä yhteenvetoa, niin meillä on investointien johtamista, vakioimista ja investointisuunnittelua sitten kokonaisuutena. Ja tähän liittyy sitten yhä kattavasti ne kustannukset, joista taas ensi viikolla puhutaan vielä enemmän. Ja me pystytään sitten toisaalta tähän IVMS-kokonaisuuteen lisäämään monennäköisiä palveluita, esimerkiksi huoneistokohtaisia huoneistoaloja me pystytään laskemaan tietomallipohjaisesti, näin me voidaan jyvityksiä ja tätä kokonaisuutta hallita hyvinkin selvästi tietomallipohjaisesti ja toisaalta saada niin kuin semmoisia hyötyjä, että me pystytään automatisoimaan ja helpottamaan sitä hankkeen muuttumista myös käytön aikaiseksi. Tietomallit, niin kuin tuossa totesinkin, on hyvin keskeinen yksikkö meille ja tämä tilotietojen lukeminen nimenomaan mallipohjaisesti on hyvin olennainen asia. Joo, oikeastaan... Meillä on täällä jonkun verran kysymyksiä, voitaisiin varmaan mennä niihin ja lähestytään sitä kautta sitten niitä seuraavia. Täällä on yksi herrasmies kysyy, että voinko suunnitella tällä kaikki hankkeeni?
Joo, kiitos. Tämä on oikein hyvä kysymys ja tässähän vähän kosketeltiin jo tätä laatuteeman kautta, että me pystytään myös luomaan tänne tämmöisiä tehtäväpaketteja ja kokonaisuuksia, eli on tietty tapa toimia. Ja jokainen hankehan on uniikki. Tämähän on vähän meitä vaivannutkin tällä alalla, että me nähdään ne vähän liiankin uniikkeina välillä. Me pystyttäisiin tekemään tämmöisiä kokonaisuuksia, tehtäväpaketteja, joista me voidaan sitten valita kokonaisuuksia ja sitten muokata niitä edelleen sen hankkeen mukaan. Hanke on uniikki, mutta toimintatapa menee yli hankkeen. Kyllä siinä vähintään 80-20 sääntö pätee myös tähän. Ja varmaan investointien osalta sama asia, että niitä pitäisi enemmänkin tutkia niin kuin isona kokonaisuutena. Joo, kyllä. Hyvä. Sitten täällä oli tuosta Last Plannerista myös kysymys, että miten tämä toimii Last Plannerin kanssa? No, menetelmähän on tehtäväpohjainen. Last Planner menetelmässähän suunnitellaan niin kuin tehtäviä sillä tavalla toteutettavaksi siten, että edellinen tehtävä vaikuttaa siihen, että koska uudet tehtävät voidaan aloittaa. Ja tämä sopii oikein hyvin Last Planneriin, niin kuin tuossa aikaisemmin totesinkin, niin me tuetaan sitä menetelmää. Siinähän voidaan laskea sitten näitä Last Planner-menetelmän sisäisiä KPI-lukuja, siis Key Performance Indicatoreita, ja niitä me voidaan sitten muokata aina tapauskohtaisesti, että miten niitä lasketaan. Selvä. Sitten täällä on muutama kysymys liittyy investointeihin. Niin kuin todettu, niin meillä on tosiaan viikon päästä, niin tuosta senkin näkyvin ajan, eli 15. päivä, niin sitten kustannusohjauksesta, niin ihan oma sessionsa. Ja niin luulen, että silloin voitaisiin palata sitten kustannuksiin niin kuin valmistelumateriaalin kanssa. Luulen, että noihin kysymyksiin on silloin helpompi vastata. Oikein hyvä. Onko meillä muita kysymyksiä vielä vai? Ei, nyt tämä olevan loputon. Itse asiassa juuri tuli yksi kysymys. Tämä liittyy tähän Big Room-työskentelyyn. Ja tämä viitataan tähän Post-it-lappukaaukseen kokemuksena siitä. Eli siellä varmaan pitäisi vähän esimerkin kautta valottaa sitä, että miten se toimii sitten se menetelmä siellä. Joo, siis samalla tavalla kuin yleisesti ihan tässä Big Room-työskentelyssä, niin kootaan aina kukin tehtävä tehtäväksi tai post-it-lapuksi, niin tässä tapauksessa kootaan, voisi sanoa sähköiseksi post-it-lapuksi, joka sitten käsitellään siellä ja näin se pystytään myös käyttämään ja palaamaan siihen tietoon, että koska se on tehty ja koska se on toteutettu. Kyllä mä näen, että me viedään sitä menetelmää myös omalta osaltamme eteenpäin. Helpotetaan sen käyttöä. Okei. Kuulostaa hyvältä. Kyllä, hienoa. Luulen, että tämän webinaarin osalta niin lopetellaan tähän. Ja tosiaan tervetuloa viikon päästä uudelleen. Kiitoksia kaikille paikalla olleille, niin täällä webinaaristudiossa kuin sitten siellä linjojenkin päässä. Ja niin ei muuta kuin tavataan toivottavasti viikon päästä aiheena kustannusohjaus. Kiitos. Kiitoksia.